Moi, tässä on Eagle Russia. Me tehdään pikavisitti podvodna lotka D2, eli sukellusvene D2 sisälle, jos se on mahdollista. Let's go! Здравствуйте. Можно снимать? Слушаю вас. Здрасте. Билет, пожалуйста. Спасибо. Это у вас видеосъемка? Да. А нельзя у нас видеосъемка. Бой, проходите сюда. Видеосъемку у нас Нет. нельзя, ну ладно. Okei, nyt. Se on kaikenlaista messissä. Kävi tyypillisesti, että voiko kuvata. Kysyn oven suussa, sanovat, että joo voi. Tuun sisälle. Kysytään, onko tämä videonauhoite. On. Ei saa. Mutta henkilö on sitten, no menen nyt kuitenkin. Veneellä kaikki on mahdollista, vaikka ei olisikaan. Joskus. Skippaan tän osion. Me mennään suoraan tänne D2-sukellusveneeseen. Tehdään tämmönen pieni visitti. En tiedä riittääkö valo, mutta tässä sänkyjä. Pitää varoa päätä. Wow. Melkein voin olla ihan selkä suorana, mutta paikotelle pitää varoa, että pää ei lyö eri teräviä kohtiin. Tässä nyt ollaan D2-sukellusveneessä ja petipaikkoja siellä sun täällä. Tossa on 2 lisää. Siellä voi ohjata botskiä tai sukellusvedettä. Kaikki on kosketeltavissa. Lippu tänne maksoi siis 300 ruplaa, eli se on semmoinen 3,5 euroa. Ja videon tähden voin sijoittaa sen verran. Täällä on paljon venäjäksi kirjoitettuja asioita, että tärkein asema, glavne stanse, maksimaalinen automaatti. Siinä on kattilaan lämmitettyä vettä. Seiska ja 8 torpedot on tossa. Tää on mahtava Mageus museo, jossa pystyy siis koskemaan kaikkea ja haistamaan ja se on ihan magea fiilis. Siinä on esimerkki toiminnasta. Harjoitukset käynnissä joskus muinoin. Ja nyt edetään eteenpäin. Mä tiedän, että täällä Vaskalla V-kirjaimella, ei B-kirjaimella, niin on toinenkin tämmönen museo tuossa Nevan rannalla. Ui vitsi. Stop on tässä. Pieni nopeus, keskinopeus. Täysillä eteenpäin. Vähän niin kuin mun YouTube-kanava. Ja tässä myös samanlaiset säädöt. Ja nyt mennään tästä nyt. Jalat kramppaa. Tää on aikamoinen. Tässä on ollut ihan hyvät oltavat. Näin. Mutta joo, tää on tämmönen ihan reilun kokoinen. Tosta ilmoitukset on saapunut. Tässä on kattoluukku. Jatketaan 3. osastoon. Mikä se nyt onkaan? Lisää petiä. Mitenköhän tästä on liikuttu? Varmaan hypäten eteenpäin näin.
2-metriset ei ollut hyväksytty tähän palvelukseen. Täällä on kuulkaas alakertakin. Jossa me käydään nyt. Täällä pitää olla oikeesti isojalkaiset, varovaisia ja pitkät. Tämmönen museo-osuus vielä. Siinä poika, isä opettaa poikaansa ohjeistaa. Varovasti nyt näin. Mennäänpäs tätäkin. Konehuone. Tää ei varmaan ole konehuone. Siitä luukusta ylös. Täällä on Stalinin, tietenkin johtajan kuva on ollut tässä. Tää on erittäin pitkä mun botski. Третий отсек, жилой кают-компания аккумуляторный. Eli täällä on ollut asuintila. Täältä myöskin luukku ylös. Nyt on vähän pimeätä, että ei nyt riitti. Siellä on kokki kyyryssä. Huhhuh. Siinä on kuvakin vielä. Noin. Tässä on sitten, olisiko jonkun tilat tässä. Ja jatketaan eteenpäin, kun ruuhka-aje tulee. Tässä on joku radistin huone. Ja siinä on venäläinen morsekoodi. Koodisto. Tää on aidosti vaikea paikka kuvata. Siinä on veski. Tuossa on sitten lisää nukkumatilaa. Siinä on lämmintä vettä teitä varten, juotavaa varten. On luukku. Tätä ladattiin pyörittämällä. Siinä on keittiövälineitä siltä ajalta. Nice. Ja tsiikatkää nyt tätä. Siinä on torpedot. 6 torpedopaikkaa. Pääseekö tätä kautta pois? Joo, pääsee onneksi. Takaspäin olisi ollut aika helvettiä. Kokoiselle kaverille. Ja näin olemme saapuneet myöskin museon päähän, jossa on kaikenlaista neuvostomemorabiliaa. Siinä on täällä sukellusvene käytössä. Saksalaisia kypäriä. Ja näin. Neuvostojen leluja. Vautsi. Tässä miniatyyrinä tuo komentokeskus, komentokansi, miksi sitä kutsutaan. Spasiba. Ja näin tähän päättyy D2-sukellusveneen jakso. Tilaa kanava, nähdään seuraavissa Liikun kanssa jaksoissa. Moro!